Joulupukki ei milloinkaan unohda, että pienet lapset odottavat juuri jouluaattona lahjoja. Täällähän pukki lentää helikopterillaan juuri Ankkalinnan yläpuolella. Ja pukin nuorin tonttu, hän on vain 200 vuotta vanha ja juuri siitä syystä sopivan nuori ohjaamaan nykyaikaista helikopteria. Niin, pukin nuorin tonttu ohjaa helikopteria ja laulaa. Läpi tuulen ja tuiskun vie, helikopterin tie, lahjat lapsille aattona tuomme, meidän puuhamme tärkein se lie. Läpi tuulen ja tuiskun vie, helikopterin tie, lahjat lapsille aattona tuomme, meidän puuhamme tärkein se lie. Hoi pikkutonttu, ohjaa vielä hiukan oikealle. Nyt hyvin hiljaa eteenpäin, nyt hiukan vasemmalle. On kurssi suora, joko näet ankan tupaseen? En vielä näe, lumimyrsky on niin hirmuinen. Mut ilmoittaahan tutka, että talo tässä oisi. Siis lahjakäärön luultavasti pudottaa jo voisi. En tiedä, jos se savupiippuun suoraan tupsahtaa. Mut jotakinhan tässä toki täytyy koettaa. Hupsis vain! Sinne paketti putoaa ja häipyy ryöppyävään lumipilveen yhdessä sekunnissa.